Moi kaikki, tässä on taas Korrel. Tässä mun uudessa videossa mä näytän vähän tästä Blade of Avistä kaiken näköistä, mikä siis liittyy siihen. Se julkaistiin just vähän aikaa sitten. Se on siis miekka Adventure Questin ajoilta jo. Hyvin vanha miekka. Ja tota noin. Jaha, siihen tuli joku randomi. Ei anneta se häiritä. Vaihdetaan huonetta kohta, jos se häiritsee mua. Eli tota noin. Siis, Blade of Avin hankkimiseen sun täytyy tehdä 5 questia. Tossa on ensimmäinen. Mut sitä mä en voi tehdä nyt enää, koska mä oon tehnyt sen. Eli tää on one time questi. Sitten tota tehdään Find the Handle quest, on seuraava. Nämä kaikki siis on noita Blade of Avin osia. Eli sun täytyy hankkia, että sä saat tota tän Bladein. Ja käsittääkseni Blade of Aviin tarvitaan rank 6 Blade of Ava factionissa. Eli mutta sen saa siis automaattisesti, kun sä teet noin kaikki questit. Ja sitten kun sä oot tehnyt ne questit kaikki kerran, niin sä pääset tänne kauppaan. Tai merkishoppiin, sä voit tehdä sen miekan. Tai sitten mulla kävi niin, että mä pääsin tännekin. Ja aika monikin varmaan pääsee. Niin ostat sen suoraan tämän Bladein täältä. Se ei maksa mitään siis. Ja sitten sä voit tehdä ne kaikki. Jos sä haluat kehittää esimerkiksi Prime Blade of AV, niin sitten sä hankit vaan siihen ne resourcet. Eli tässä sitten on niihin, tehdään noin questi. Siihen tarvitaan tuo Aura of AV, että sä saat tehtyä sen Prime Blade of Avin. Ja sitten taas on nämä enhancementsit, jotka on erittäin hyviä. Tuossa lukee tietoja niistä. Eli spiraalikin karve tekee siis kaksinkertaisen damaken. Ja sitten plus 10% crit rate 10 sekunniksi. Aveblasti. Damake kerrotaan 1,3. Ja sitten se laskee vihollisen damakea 15%. Sitten health vamppi taas kertoo damaken 1,5. Ja antaa sulle healthia sen verran paljon, kun sä teet damagea. Ja mana vampi taas kertoo damagen 1,5 ja antaa sulle 10% manaa takaisin. Ja power die kertoo sun damagen 200 ja sitten ei mitään muuta. Tää power die on ainoa tällä hetkellä, joka on niinku kaikille ilmaispelaajille. Siis ilmaispelaajille tarkoitan siis kaikille pelaajille sillä, että sä et tarvi memberiä siihen. Ja muista, että nämä on sitten, tai muistakaa, että tämä on autoatakki siis. Tämä katsoo sen damaken, kertoo sen autoatakin damaken, ei, ja mitään tämmöisiä skillien damaken. Tässä on sitten kaikki erikseen ihan tällä laitettu, vaikka on Fighterille omat, Wizardille omat, TFille omat, Healerin hybridille ja Luckylle omat. Mä laitan nyt tästä vaikka tohon tämän mun suosikin Spiral Karven, huomaat, se on 50. 40 on mempereille. Nää ei oo mempereille. Nää on mempereille. Nää on mempereille. Nää on mempereille. Kaikissa kaupoissa on käsitteeksi sama juttu, että ainoastaan Power Word Die on sitten kaikki ilmaispelaajille. Ne enhancementsit. Mutta se laittaa tämä. Mä en oo käyttänyt tätä vielä. Mä laitan se vaikka Prime Blade of Aviin. Tehty, maksa 5 tonnia. Kiitos. Ja tässä on siis Blade of Avi. Ja tässä on Prime Blade of Avi. Tän näköisiä siis. Kumpi on hienompi? Se on mielipidekysymys. Sitten tällainen. Noin. Eli siis jokaisen questiin sun pitää siis kaikki ne questit näistä. Että sä hankit ton Blade Avin, pitää tehdä kerran, sit täytyy säästää se esine, minkä sä saat siitä tehtävästä, sen jälkeen sä suoritat se esineen tässä loppuun ja sä saat tän Legendary Handlen. Tää on siis inventori-esine, tää ei ole mikään temporary inventori-esine, vaan inventori-esine. Eli se laitetaan, sun pitää painaa yes tai no, mutta muista painaa yes, kun teet tän questin. Ja sitten tää ensimmäisessä, mitä sun täytyy tehdä, sun pitää tappaa lohikäärmeitä, että sä saat sinne esine. Siellä lohikäärmeellä ei ole mitään merkitystä, mikä se on, mutta suosittelen Red Dragonia. Tässä taas on sitten, pitää tappaa elementaali. Tässä pitää tappaa
joku epäkuollut, eli undead. Ja tässä pitää tappaa jokin kaospiisti. Tässä pitää tappaa joku kaoslordi. Kaoslordi. Nyt mä näytän siis teille kaikki paikat, mistä mä hankin itteni. Eli ensimmäisenä mennään leiriin. Noin. Mennään nopeammin. No vähän nopeammin päästiin nyt, ei nyt kauhean paljon niin nopeennuttanut. Mutta kuitenkin siis. Täällä on siis Red Dragoni, tätä tapaatte sitten. Jos haluat ensimmäisen questin suorittaa siis, saatte siitä ensimmäisen osan sitten. Itse suosittelen tätä, tää oli ihan ok. Mutta muistakaa, että kavereiden kanssa on helpompi tappaa sitten. Ja sitten on vaikka seuraavaksi. Oliko se nytten? Kun ei millään muista. Ei vanha voi muista. Musiikki pois, ne karseet. Seuraava. Elementaali Undead. Ja sitten elementaali. Suosittelisin tätä. No täällä ei nyt tällä hetkellä ole ketään. Mutta siis. Sä avaat tämän lukon tästä. Tai tämän portin, niin sitten menet tuonne ylös, niin siellä on mana elementaali. Tapaat sitä sitten kavereiden kanssa tai yksin. Suosittelen sitä. Ja sitten on. Itse suosittelisin tässä tilanteessa, kun tapaat näitä, hankit sen esineen, missä pitää tappaa undead-hirviöitä, niin suosittelisin ihan tätä undead-piraatepaikkaa, missä on näitä kauheasti. Näitä undead-piraateja. Suosittelisin näitä. Ja sitten taas tämä biisti. Niin suosittelisin tappamaan Hydraa. Eli Hydra on siis täällä. Tapaatte näitä kavereiden kanssa tai yksin, ihan miten vaan. Aika nopeasti pitäisi olla hankittu esine sitten jo. Ja sitten Kaoslordi. No, mä ensiksi hakkasin tota ihan vähän aikaa Eskerion ja en kauhean kauan. Vathia en mennyt hakkaamaan, mä en jaksanut. Siellä kyllä kävin siellä paikassa, eli Stalagpiteissä, missä on Vat. Niin tota, suosittelen tätä Tipiken asia, koska tota, siinä on ainakin yksi tyyppi sanoo täällä paikassa, että sillä on 0,3% drop chance tiputtaa se sinne. Joten se olisi senkin takia ihan hyvä, ilmeisesti. Mutta siis joo, eli nämä on siis ne, mitä mä suosittelen tehtävien tekemiseen. Ja sitten itse siihen esineeseen, tai siihen efektiin, tehdään se näillä. Mä hakkaamaan Red Dragonia nyt. Ja näette sen efektin ehkä. Eli tota noin, tosiaankin. Joudun kävelemään ihan älyttömästi, koska tää on hidasta. Mä en jaksa testailla noita kaikkia ukkeleita. Joten mä juoksen itse sinne. Tosta olisi voinut nopeennuttaa helposti tällai. Noin. Nyt en ehkä näette. Mä hyökkään tota, niin voitte nähdä sen efektin. Tulkaa tän, tuus tänne päin. Siinä tuli äsken spiraan karve. Ja sen oli toi äskenen 1400 kritiikaali, mikä tuossa näkyy. Se oli siis spiraan karven, eli sen. No niin. Katsotaan, jos tuli uudestaan. Huono paikka. Tulisiko uudestaan? Siinä tuli 592. Se oli spiraalin karvesta. Muistakaa siis, että tällä. Kun teet tämän Dark Blood Storm Kingillä tällainen niinku. Tämän. Jos sulla on siis toi. Spiraalikarve ja Dark Blood Storm King ja
se on Wizardien hansementsi, niin silloin sulla on niin kolminkertainen autoatakki, voisi sanoa. Että ihan hyvä yhdistelmä. Mutta joo, ei sit sen enempää, että näittekin sen jo. Sen efektin. Ja se oli se pääasia. Tän taustamaan. Noin. Evolution of Ave. En edes tiedä mikä tämä on. Aa. Ja juu. Mut kuitenkin. Sitten vielä näytän tämän. Vaikka julkarin. Näytän teille tämän Prime Blood Letter of Nulgatin. Eli tää siis antaa questeja, tää maksaa 2000 AC:ta. Ja se menee ihan just rareksi tää miakka. Eli suosittelen hankkimaan tätä, jos olet Nulgat fani. Mutta jos et ole, en suosittele. Siitä saa siis questin tästä miakasta, kun sä klikkaat, kuten huomaatte. Ja siitä saa siis palkinnoksi jonkun näistä. Unchained Loyalty, Diamond of Nulgatia 5, 3 tai 1 tai sitten Unidentified 13. Ja sitten 300 000 goldia, mutta todellisuudessa se on 270 000 goldia, koska tämä Shadow Call maksaa 30 tonnia. Siitä miinustaan se. Ja sitten saa 30 000 XP:tä. Tämä item requirementti ja tämä palkintomäärä ja silleen niin kuin se voi muuttua ja se on muuttunut tällä hetkellä aika useasti tai monta kertaa. Se voi siis muuttua, että ei kannata tehdä mitään hätiköityjä päätöksiä vielä tosta kuvaet, koska jos sä oot Nulgat fani ja sulla on 2000 rahaa ja sä tunnet tarvetta hankkia tämmöisen keräilyesineeksi tai ihan miksi tahansa, niin kannattaa hankkia siis. Mutta kohta se on siis rare, joten sellaista sitten. No kuitenkin, kiitos katsomisesta. Oli siis mahtavaa tämä video näyttää teillekin, tämä Blade of Eevee. Mutta nyt sanon tässä vaiheessa, että hyvästi ja näkemisiin taas. Moro!